Pohjolan Voima tuottaa noin 20% maamme sähköstä. Konserni on yksi Suomen suurimmista energiayhtiöistä. Se tuottaa sähköä ja lämpöä vesi-, lämpö- ja ydinvoimalla. Tällä hetkellä sähkön tuotannosta 96% on hiilidioksidineutraalia. Suunta jatkuu. Öljy- ja hiilivoimalaitoksia on purettu. Fossiiliset polttoaineet ja turve rajataan varapolttoaineiksi. Tavoite on, että vuoteen 2025 mennessä 99% sähkön tuotannosta on hiilineutraalia. Pohjolan Voiman tytäryhtiö PVO Vesivoima on yksi Suomen suurimmista vesivoimatoimijoista. Yhtiö tuottaa sähköä vesivoimalaitoksilla. Sillä on 8 omaa ja 4 osakkuusvoimalaitosta. Puhuttaessa ilmastoteoista ja tavoitteista vesivoima on oleellista. Säätöominaisuuksiensa ansiosta se on tärkein hiilidioksidineutraalin sähköjärjestelmän mahdollistaja Suomessa. Vesivoima on uusiutuva, kotimainen ja erityisen joustava sähköntuotantomuoto, koska sen tuotantoa voidaan säädellä. Kaikilla tuotantomuodoilla tämä ei ole mahdollista. Vesivoimalla tuotetaan noin 20% Suomen sähköntuotannosta ja yli 50% Suomen uusiutuvasta sähköstä. Säätely auttaa sähköntuotannon ja kulutuksen tasapainottamisessa. Tuotantoa ja kulutusta pitää olla joka hetki saman verran. Sähköä ei tällä hetkellä vielä pystytä varastoimaan suuria määriä. Vuorokautisesta tasapainottamisesta eli säädöstä 75% tapahtuu vesivoimalla. Kun sään mukaan vaihteleva sähköntuotanto lisääntyy, kasvaa myös säätövoiman tarve. Ilmastonmuutoksen vuoksi sääolojen ääriilmiöt ja hetkelliset äkilliset muutokset lisääntyvät. Sähköntuotanto ei ole tasaista. Kulutuksen huippuja ja tuotannon häiriötilanteita tasataan vesivoimalla. Säätötarpeen on arvioitu kaksinkertaistuvan vuoteen 2030 mennessä. Vesivoimalla varmistetaan Suomen sähköjärjestelmän toimivuus ja sähkön saatavuus. Nina ja Kari pelaavat verkossa. He eivät tiedä, että sääolosuhteet eivät ole otolliset tuuli- ja aurinkovoiman tuottamiselle ja sähkön kulutuksessa on hetkellinen huippukohta. Vesivoiman tuotanto pystyy reagoimaan säätötarpeeseen nopeasti ja monipuolisesti. Vesivoimalaitosten turbiinigeneraattorit reagoivat reaaliajassa ja tuottavat tehoa. Varastoitu vesi, uusiutuva ja hiilineutraali energianlähde otetaan käyttöön. Järvet ja joet ovat kuin akkuja, joihin energiaa on varastoituna. Veden virtaus muutetaan sähkön tarpeen mukaan sähköenergiaksi päästämällä se virtaamaan vesivoimalaitosten turbiinien läpi. Sähkön tuotanto saadaan tasapainoon ja sähköverkko pysyy yllä. Nina ja Kari voivat jatkaa pelaamista ja yhteiskunnan toiminnot eivät häiriinny. Pohjolan Voima, ratkaisevaa voimaa.